Maitorahka ja Berliinin munkki pieniksi paloiksi. Selvä. Lähdetään hakea tuolta maitorahka. Tuolta. Ja lusikka. Yksi lusikka jäljellä. Ja Berliinin munkki. Siis ai että te ette tiedäkään miten innoissaan mä oon tästä yhdistelmästä oikeesti. Tää on niinku... Tää ei voi mennä vikaan. Tää ei vaan niinku... Tässä on kaikki niinku kohdallaan mitä voi olla. Eli Berliinin munkki maitorahka oikeesti. Pistetään tää pikku hetki. Nyt on munkki laitettu paloiksi ja nyt se on ympätty tonne rahkan sekaan. Lähdetään kattoo. Miltä maistuu Berliinin munkki ja maitorahka? Ai että. Mä oikein ootan tätä. Oh my god, tää on hyvä. Oh. Ihan sairaan hyvä. Ai että. Koostumus ei ole ehkä mikään kaunein, niin kuin huomaatte. Mut siis pirun hyvän makusta. Oikeesti kannattaa kokeilla. Tääkin menee jälkkärinä aika kivasti. Ei tarvii mitään oikeastaan ekstraa. Aivan loistava ehdotus. Mitä seuraavaksi?